Tässä on tosiaan muutamia tosi mielenkiintoisia asioita ja ainakin Sturbacka kannattaa sen takia nostaa esiin, että hän on kuitenkin viime vuoden kaksinkertainen Suomen mestari ja kärsinyt rajustoallergioista ja se vaikuttaa koko ajan hänen kilpailemiseensa. Nimenomaan aloitus siirtyy myöhäisemmäksi, kun pahimmat allergiakaudet on ohi, niin Karin pystyy alkaa urheilemaan ja nyt on tosiaan mielenkiintoa. Pääsee heti hyvää kisaa mukaan ja haasteena tämä on Semenialle huomattavasti kovempi kuin Lappeenrannan kisa. Uskoisin, että venäläisnainen ja brasilialaisnainen asettavat kyllä Semenian paljon tiukemmille, mitä hän Lappeenrannassa joutuu. Ilman muuta, koska tämä Mikan mainitseman brasilialainen on numerolla 2 juoksevaa Cristiana dos Santos, joka on tällä kaudella juossut 2.04.08. Hän on siinä vaaleassa paidassaan tuttuun tapaan, kai näin voisi sanoa. Caroline Chepkwony on tämän juoksun jäniksenä. Jos häntä siinä tarvitaan, niin ainakin tässä vaiheessa näyttäisi siltä, että tarvitaan. Ainakaan vielä tässä vaiheessa Semenya ei ole lähtenyt ihan tähän hurjaan rynnäkköön. Ja niinpä siellä kärjessä saa sitten tällä hetkellä mennä Chepkwony ja hänen takanaan sitten tilannetta rauhallisesti tarkkaillaan. Yllättävän nopeasti joukko on kyllä hajaantunut, se täytyy heti sanoa. Kilpailunumerolla 11. Siellä tällä hetkellä kärjessä mennään ja numero 11 on Yhdysvaltain Joan Atkins, joka on lähtenyt näköjään tällekin matkalle mukaan. Ja sitten Semenya, seurataan häntä. Hän on siellä kilpailussa kolmantena Dos Santosin selän takana. Nyt alkaa Semenya takasuoralla parantaa asemiaan. Atkins taitaa olla myöskin toisena jäniksenä tässä, niin kuin vähän siltä näyttää. Hän lopettaa siellä juoksun kesken. Semenya, Dos Santos. Onko siinä sitten Suvi Selvenius erinomaisesti Semenyan takana? Kyllä on. Suvi Selvenius hyvässä kamppailussa mukana. Selvenius jopa haastaa siinä Semenyaa. Ja saman tien sitten katsotaan, kuinka tämä loppusuora menee. Lappeenrannassa oli vähän samanlainen tilanne kuin Mari Järvenpää oli siellä Mari Järvenpää oli Semenian kanssa kamppailemassa. Semenia iskee kuitenkin tasaisella hyvällä vauhdilla koko ajan ja Selvenius tällä hetkellä ei pysty vastaamaan. Semenia menee täällä lapilaisesti aika ylivoimaiseenkin voittoon ja niinpä siinä käy, että Semenia tämän homman hoitaa kotiin. Sofia Öberg nousee sieltä myöskin hyvin ja Selvenius kangistuu pahasti ja on maalissa noin 2.02.42, eli kyllä siinä nipistettiin pari sekuntia jälleen Lappeenrannan ajasta pois ja vaikka edelleenkin on aika yksiselitteistä sanoa, että Semenian juoksu ei ole ollenkaan rullaavaa eikä vielä sellaista, mitä on häneltä tultu näkemään, niin siitä huolimatta nyt se alkaa vähän omalla tavallaan se voima tässä loppusuoralla jyllätä, koska kyllä hän sananmukaisesti vyöryi tässä voittoon. Juuri näin, se on kovin suppea, tosin ei se mitään laajaa ollut viime vuonna Berliinissäkään, vaikka ajat olivat huikeita. Se on semmoista vähän töpöttämisen näköistä, mutta tehokasta se on, koska hän pystyy pitämään 800 metriä saman rytmin alla tai yllä ja muut vaan yksinkertaisesti tipahtaa siitä junasta 2 sekuntia. Hän vuolasi nyt tässä muutamassa päivässä Lappeenrannan tuloksesta pois, eikä siinä nyt sitten kovin isoa matematiikkaa tarvita, kun kisoja tulee lisää, niin aika alkaa painua 2 minuutin hänen kannaltaan oikealle puolelle. Karin Sturbacka oli vielä kyllä, näki, että juosta ensimmäisiä kilpailuja ei pysynyt junassa mukana ja jäi aika kauas jopa Suvi Selveniuksen taakse. Suvi juoksi rohkeaa juoksu, lähti tässä varmaan tavoittelemaan ihan EM-raja vauhti, joka oikeastaan meni just tässä Hovska 2.04.41 ja Suvi Selvenius 2.04.80 juoksi kauden parhaansa ja jäi vain kauden kärkiajasta 800 osaa. Karin Sturbacka 20.64.